Hauri, hauri, hau. Joni tässä, moro, hei. Tämmönen viimeinen video, ehkä todennäköisesti ennen OSG:n kisoja, niin käydään vähän läpi tuota, mitä mä pakkaan mukaan. No, pannaanpa se video tähän heti jalakuun, mitä mä pakkaan mukaan. Näkyy vähän, mitä lähtee kisamatkalle mukaan, mitä vaatteita tai mitä varusteita. Eli sitten lähdetään ihan lajista, niin kyllä nuo polvilämppärit, sitten on tommoset, noakin on polvilämppärit, mutta mä käytän tätä kyynärpäässä. Kompressiokafsit, rannesiteet, mä käytän noita kans kyynärpäässä. Metallivoimanoston vyö, tommonen varalla tommonen myös neukku, tommonen kankainen vyö. Tuo semmonen aluslämpövyö. Palisaakan kengät tai tommoset pienet kengät kävelylaiheen. Sitten on varalta SPT:n kyynärlämppärit, säärilämmittimet. Oikeastaan mä käytän vaan sirruskässäri sen niinku tuota nähnyt mun videolla. Painonnostokengät, mitta, vähän omaa magnesiumia, pala magnesiumia, niin sitten mä sitten en uskalla ottaa, kun se ei ainakaan mene. Nää kaikki tulee hyttiin todennäköisesti mukaan. Tavoite saa hyttiin nää kaikki, että ei missään nimessä jää matkalle mikään näistä tavaroista. Siellä on vähän teippiä kans tuolla, urheiluteippi, jos käet repii ja tätäkin muuta. Yhdet kasiremmit, toiset remmit varalle, lämmittelynauha, kuminauha, tripodi kameralle ja tuolle puhelimelle. Metallibriefsit, sitten muutama lähtee hyttiin vielä. Nuo host, mikä alasen mä kilpailen. Sitten paitahan tulee sieltä ja sitten alusvaatteita ja pyyhe. Siinä alkaisi niin olemaan kaikki, mikä pitäisi nyt sitten seuraavaksi mahuttaa. Tuonne hyttiin menevään laukkuun ja 8 kiloa raja. Katsotaan miten käy. 8,8 kiloa paino, eli liikaa painaa. 8 kiloa saa painaa yhteensä. Käsimatkatavarat mukaan lukien se pikkulaukku, mikä tulee. Ei auta pitää vähän kuntoroida. Ja sieltä päästiin pakkaushomman valmiiksi. Voi olla, että laitetaan voimanosta vyön tonne vielä ruuma menevään laukkuun vähän niinku riskillä, että ei vaan tuu mitään sanomista sitten sitä soljesta. Sitä on kuulemma joskus luultu lyömään aseeksi tai jotakin muuta, joku sanoo noista muista voimamiehistä, että se voi olla se solokin vähän semmoinen kysymysmerkki, vaikka se pitäisi mahtua siihen 6 sentin rajaan, mikä se on se. Mutta joka tapauksessa lyhyesti, mä oon tähän pannut tietokoneelle muutamia asioita, niin miten preppi on mennyt tähän asti, kisapreppi, niin mun mielestä erittäin hyvin on mennyt preppi, on säilynyt ehjänä ja mennyt niinku tosi hyvin, että pientä oli semmoista tossa, oli tota niin alaselkä, se onko se tuli sitä Kokkolan treenileiriltä, alaselkä vähän jotenkin siinä kivessä otti itsensä, niin se meni se vähän niinku tuli sitä pumpin olosta tunnetta tuli sinne alaselkään, mut se oikeastaan meni sitten viikossa kahdessa ohi. Siinä joku tuli, mä tunsin siinä kiveen aikana, kun mä nostin sitä ja sen jälkeen kun Kokkolasta lähdin kotiajelemaan sen 3-4 tuntia, niin alaselkä tuntui kyllä aika oli vaikea istua penkillä ja sitä jatkuu muutaman reenin ajan, mutta mä en tiedä mikä se oikein meni, mutta ei mitään vakavampaa, muuten on täysin ehjänä säilytty, ei ole treenejä haitannut se yhtään, mutta se oli vaan hyvin epämiellyttävän tuntosta se alaselkä juttu, mutta preppi on mennyt hyvin, tehty samalla idealla kuin kalotin vahvimpaan. Pikkusen jopa on niin varovaisesti mennyt viimeisiä reenejä, että en ole liian raskaasti ottanut varsinkaan akselimaveja ynnä muita. Kun mä otin siellä 250 sen vitosen silloin aiemmin, tästä on jo kuukausi sitten, niin mulla meni 2 viikkoa suurin piirtein, niin kun mä pääsin takaisin siitä niin täysin palautu, niin mä otin nyt vähän iisimmin varsinkin maastavedon, että mä en lähtenyt siinä niin keulimaan sinne feilureen tai lähellekään sitä, että ihan vaan että palautuu. Kun mä tiedän, että mä pystyn sen 250 tekemään sarjan. Esimerkiksi mä otin 253 aiemminkin ja mä en ollut tehnyt silloin valmistunut millään tavalla. 260 tehnyt vaan nopeusvetoja, niin kyllä se kunto sillä yllä pysyy tavallaan. Että nyt vaan niinkö... Ja ottaa huomioon, että kun siellä on niin paljon kuormitusta muitakin, on hiekkasäkkiä luokan päälle, kivien nostoa, kaikki näitä kokonaisuuksia kuormittaa. Siinä mielessä vähän erilainen preppi. Tai erilaiset lajit, kun esimerkiksi kalotin vahvimpaa. Kalotin vahvimmassa oli enemmän sitä nopeutta, atleettisuutta tavallaan, mutta vähän niinku räjähtävyyttä, säkinheittoja ja muita Conanin kantoa. Tämmöisiä, jotka itse ei ollut kauhean raskaita. Mä oon kyykky 180 kiloa, tosi kevyyttä lajeja. Verrattuna nyt on kumminkin se aika maksimaalista vaativia lajeja. Atlaskivet tosi raskaita, osaa niistä. Merimiestelinen hyvin raskas. Vinkikunnerus hyvin raskas. Hiekkasäkit hyvin raskas. Akselimave raskas. Niin kaikki on niin raskaita lajeja, niin sillä ei niin kauhean niin kovasti ole uskottanut tehdä niitä jopa. Että mieluummin aika pikkusen ehkä vähän niin puolikaasulla sillä, että ei, miksi sitä kisapainoja helistellä joka reenissä välttämättä. Se oli se idea, mutta mä uskon, että tämä toimii erittäin hyvin. Tänään kävi viimeisen reenin maanantaina ennen lähtöä. Tiistaina lähdetään ottamassa perjantaina kisat torstaina puntari. Niin erittäin hyvän tuntone oli kroppa. Teki mieli vähän enemmän kovemmakin, mutta ei missään nimessä. Nyt niin kuin himmattiin sitä ja tehtiin niin kuin nopeusetukyykkyä ja haettiin vähän niin kuin painetta mavea. Ja
vauhtipunerusta tämmöistä kevyyttä painetta vaan kroppaa ylläpidetään sitä kondissa, mutta tuntuu kyllä äärimmäisen hyvältä, että en tiedä voiko mennä pilaan, että sä muun muassa päästä kuntoon, mutta toivotaan, että ei mene miksikään pilaalle. No sitten lyhyesti, minkälaista sijoitusta mä odotan kisoista? No niinpä hyvä kuin mahdollista tavalla, että riitti mihin riitti, se on mun periaate, että mä toivon, että mä onnistun niin kuin niissä omissa suorituksissa ja pääsin sille tasolle, missä mä oon päässyt niin kuin reeneissäkin, että mä vähän jopa ylittäisin itteni sillä kisoissa tavalla, että mä tiedän, että mulla on elämäni paras kunto tällä hetkellä, mutta onko se maailman paras tai niin kuin maailmanluokan kunto, niin en tiedä, onko se sitä, mutta niin hyvä kun se on niin kuin saatu, mutta pitää olla tyytyväinen, että on näinkin massiivisesti kehittynyt tässä prepin aikanaakin jo muutamassa kuukaudessa. Muista, kun mä aloitin tämän prepin, niin mä mietin vaikka sitä viimeistä hiekkasäkkiä ja toiseksi viimeistä hiekkasäkkiä, koska saan 25 kiloa hiekkasäkkiä, saan 34 kiloa hiekkasäkkiä tai 6 kiloa hiekkasäkkiä. Mietin, ei helekatti, miten mä tuun ikinä saamaan sen olokapäälle, niin vain sain, koko sarjaa on saanut läpi 2 kertaa. Eka kerta ei feilasi viimeisäkin, mutta yhden kerran on onnistunut saanut koko sarjan ja niin kuin, että on pystynyt siihen. Samoin Akseli maastolta pelotti, saanko mä yhtään toistua sillä 250. Nyt on tullut vitonen silläkin ja niin kuin viikipunneruskin mietti, saanko mä sitä niin kuin yhtään toistua, niin nelonen on tullut. Saanko mä sirkuskässäriä, kun mulla oli niin, kuin niin surkea, se 70 oli niin kuin lähtökilomäärä allekin, mitä mä otin. Niin sitten mä otin 81,5 kiloa. Ei helkatti, mitä mä tuun ikinä saamaan sen, niin kuin, kun mä haluan kumminkin saada ne kaikki painot, mitä sillä kisassa on. Niin vaan on veetty se kisasarjakin läpi ja vähän kovempikin jopa. Että kyllä se vaan niin kuin, homma tapahtuu, kun luottaa itseensä ja on hyvä valmennus ja on fiksu ja kuuntelee itseä ja syö hyvin ja tekee kaikki, niin kuin, antaa niin kuin kaikkensa mitä pystyy. Niin kyllä se kehitys tulee, niin pitää olla tyytyväinen siihen, että jos se siihen riitä sinne finaalipaikkaan, mikä mulla on se unelmatavoite ollut, että se kun pääsi sinne top 10, niin, on, niin kuin, se on niin kuin se mun saavutus, että nyt on, niin kuin, Joni, nyt on niin kuin hommat tehty hyvin. Niin jos se siihen riitä siihen, niin sitten se ei riitä. Että 80 kilon sarja, tämä on nyt ihan turhaa perustella, mutta on erittäin kova sarja, koska se on niinku best of the best. 80 kilon sarjassa ei ole oikein muita MM-kisoja, ja tämä on niinku muissa sarjoissa, esimerkiksi saattaa olla muitakin MM-kisoja, mutta tämä on niinku ainoa, mikä on niinku, johon tulee parhaat 80 jätkät kisaamaan, niin tämä on niinku se juttu. Ja olen miettinyt myös sitä, että mitä jos epäonnistun täydellisesti niissä lajeissa, mitä karsintaleja tulee olemaan, niin sitten niinku, mä oon käynyt tämän henkisesti valmistautunut siihenkin, että epäonnistumisia voi tulla, mutta en mä ajattele, että mä tuun epäonnistumaan, mutta kuitenkin mä oon niinku valmistautunut kaikkeen tavallaan, että mä niinku uskon, että se on hyvä, että on käsitellyt myös ne huonotkin asiat läpi niinku etukäteen, mutta mitä kaikkia suomalaisia meitä lähtee kisamatkalle? Meillähän on yhteismajoitus Floridassa, mä tuun kanssa kuvaamaan siitä ja meitä lähtee, jos nyt lähden sanomaan, mä todennäköisesti unohan jonkun nimeä, mutta anteeksi jos mä nyt unohan, mutta me lähdetään samalla lennolla. Pyynnössä Jesse kuvaa, kun on homman, se on siellä, ei kisaa, mutta se on mennyt jo Floridaan. Sitten lähtee naisista Pohjola Jonna. Sitten lähtee Rovaniemeltä Tessa ja Jatta. Sitten lähtee, lähtikö muita naisia? Sori, nyt mä oon varmaan tässä. No miehistä lähtee sitten Annalan Mikko 105, Aholan Sami avoimeen, Laineen Markus 90, Veli-Pekka Kauhanen Mastersiin, minä 80. Kontkasen Sami 105. Oli mitä mä nyt tällä muistilla nyt muistan. Varmaan yhden jonkun unohin, mutta toivottavasti en ohtanut. Mutta joka tapauksessa tuun kuvaamaan myös sieltä Floridasta paljon matskua ja kaikille suomalaisille on tosi kovaa menestystä, että kaikki niin onnistuisi ja ylittäisi vähän niin itseä kisassa ja kaikki säilyisi ehjänä, niin se on niin tosi huippujuttu. Ja tosiaan Floridassa vähän epävakainen sähännyt tai Daytona Beachillä luvattu, että siellä on jopa niin myrskyä, mutta tavoitetaan, että majapaikka pysyy ehjänä ja menee niin hyvin se ja kaikki pääsee painopuntarissa läpi. Itellä on tähän asti mennyt hyvin tämä painonpidätys ja tuntuu, että homma etenee niin kuin pitääkin. Että nyt ollaan kumminkin vähän painoa jo alettu tarkkailemaan, mutta 18 tuntia, vähän reilu vuorokausi saattaa mennä tiistaina matkustamiseen, niin se on pitkä päivä ja näin poispäin. Mutta toivotaan, että se menee hyvin ja kuvataan myös sitäkin videoita. Mullahan se tilanne meillä, että me ollaan vielä viikko sen jälkeen Sofian kanssa siinä niin mennään Miamiin todennäköisesti ja lomaillaan siinä viikko, kun on mahdollista, eli vähän niinku rentoutaan, niin sitä kans voisi jonkun videopätkän, sitä oli kans toivottu joku kuva sitä, miten rentoudun kisojen jälkeen, niin vois kans kuvata jonkun semmoisen pätkän sieltä Miamista. Mutta tarkoitus vähän rentoutua, syö hyvin, ottaa vähän iisisti ainakin siinä seuraava viikko, ettei mietitä mitään reenejä tietenkään enää siinä vaiheessa, että palaudutaan hyvin. Ja sitten kisareissulla todennäköisesti en tuottaa läppäriä mukaan, niin en saa näitä videoita ulos tosiaan vasta sitten, kun on tullut Suomeen silloin marraskuun loppupuolella.
Mutta ehkä puhelimella kuvaa jotakin vähän fiiliksiä tälleen ja nopea uploadan ne teille, että saatte niinku katsoa ne nopea Instagramin, kun takaa päivitän kaikkia nostoja. Ja muita tunneja me yritän parhaan mukaan päivittää. Mut hei, tää oli tämmönen check-up ennen lähtöä. Peukuta videota, jos tykkäsit. Tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut, niin ja seuraa mun matkaa ihmeessä. Kohti voimesta MM-kisoja, OSG:tä. Ja muista, että ensi kausi tulee kans ja ensi kaudelle on kans isot tavoitteet. Ja olla parempia, olla vahvempia kaikin puolin. Näin poispäin. Mutta vielä kerran menestystä kaikille ja menestystä sullekin, jos sä harrastat tätäkin lajia, teet harrastaa tätä aloittamassa, niin ihmeessä aloita. Niin ei mitään, palataan ensi videolla. Kiitos ja moi!